Voittaja! Ei oo mitään! Mä menisin sieltä pelasti tilanteen tuolla jarruksella. Se ei kerinyt vaan rattia kääntää. Tehosta. Niin, ja eikä yksinkertaisesti ei riitä enää se nopeus. Ei, kun sen oli niinku turhaa pyörättävä oikeeseen suuntaan. Toisessa laidassa, niin et sä kerkii niitä vauhtia. Ei, kyllä sitä vaan oli sitä vauhtia, ei se...
on muutama auto, ei muuta kuin. Näin. Ei nyt oo kuin muutama auto. Työttäkää!
Huono! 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 Huono!